Alkaa tulla ilta. Tervetuloa Kuitusen kanavalle äänessä Kuitunen. Jos ei aikaisemmin tapahtunut, tämä on Kuitunen. Me tultiin vaimon siskon pienelle plantaasille, niin rakas vaimoni tuolla lainaa salattia ja durianpuiden oksia. Eli tehdään, miksei sitä sanotaan, kun esimerkiksi omenapuustensa katkaiset latvan ja sit sä miksaat sen toisen omenapuun vastaavaan oksaan tai latvaan ja tehdään ristisiitos. Onko se oikea sana taas tässä tilanteessa? Anyhow. Niin. No niin. Sieltä tulee apiin uudella hienolla pyörällä, joka on ostettu niin kaatopaikalta. Maksettiinko me siitä 6 €? Niin. Missä me oltiin? Mä muistais mistä mun piti puhua tähän alkuun. Niin, no joka tapauksessa me tultiin lainailemaan tänne sisaruksen plantaasille. Kaiken näköistä ilmeisesti. Toverimielessä. Tää on tänään ehkä tämmönen lyhyt video kerrankin. Mä ajattelin puhua koosta ja ennen kaikkea 4K:sta. Tämmönen oma mainos, sanotaanko näin. Tämän videon sponsoroi Kuitunen. Tätä ehkä olisi voinut suunnitella pidempäänkin, mutta mä ajattelin, että miksei tää on pyörinyt mielessä, niin sit saman tien. Eli kaikki, no ei sanota kaikki, lähestulkoon kaikki Kuitusen videot on kuvattu 4K:na. Kuvat on editoinut, videot on kuvattu 4K:na ja ne on tungettu YouTubeen 4K:na. Ja sieltä heti ensimmäisestä mitään sanomattomasta Instant Pot nopea esittelyvideosta, niin 4K. Alkujaan lähtiin tekemään videota. Mä tiedän, mulla oli vaan semmonen fiilis, että mitä tässä nyt on 3 vuotta, että tehdään kaikki 4K. Ei siinä ollut mitään muuta syytä kuin että pysty, ja ajattelin, että parasta mitä sontaa pystyy tunkeen YouTubeen, niin 4K. Ja tää 4K tuli nyt mieleen siinä kohtaa, kun katselin YouTuben hienoja analytiikkoja ja siellä näkyy, että yli puolet ihmisistä katsoo jostain syystä Kuitusen videota yleensäkin, mutta ne katsotaan televisiosta. Eli televisiossa, joka pystyy tuottaa YouTube, joka pystyy tuottaa YouTubea. Televisio, jossa on applikaatio-ohjelma YouTubea varten, ja siinä tapauksessa, niin jos tämä televisio on 4K, ja yleensä ne on 4K:ta, jos siinä on mahdollisuus katsoa niin YouTubea televisiossa. Joten tästä pääsee niinku sellaiseen summa summarum, että se on ollut hyvä. Se on ollut hyvä päätös. Eli kaikki ihmiset, jotka kattoo tahojen. Siellä lainataan salatteja ja puhelin on samassa kantolaukussa, missä lainattu salatti on, ja se aukeaa itekseen ja sieltä lähtee soimaan erinäköiset TikTok-videot, ja sitten joku päätti, että on helpompi tuupata koko laukkunen pihalle, että löytää puhelimen sieltä. Niin, mistä niin? Hei, kattokaa televisiosta Kuitusta. Ei me hukkaan Kuitusen 4K, koska laitetaan tää nyt muutama pätkä.
4K:sta. Mä haluaisin puhua ehkä 4K:sta. Mä haluaisin puhua videoiden laadusta, äänestä ja ehkä puhunkin myöhemmin, mutta tällä videolla niin löytyy 3 eri 4K:ta. Elikkä eri kameroilla kuvattuu 4K:ta ja mä ehkä palaan siihen aiheeseen syvällisemmin jossain vaiheessa. Tää nyt oli vain tällainen niin kuin nopea ajatuspieru siitä, ei ole tosiaan mennyt Kuitusen nauhoitukset ja kaikki editointi hukkaan, koska mikä olisi myös oma uusi aihe, pelkästään se, että sä nauhoitat kaikki, videot kaikki 4K:na, sä laitat kaiken koneelle, sä säilöt, sä editoit 4K:na, niin se ottaa huomattavasti paljon enemmän aikaa, että se olisi pelkästään Full HD. Ja niin, ei siinä oikeastaan mitään muuta suurempaa syytä tosiaan ollut 4K:ssa verrattuna HD:seen kuin pystyy. Plus sitten tämä kaunis suomalainen miesnaama, niin kyllähän tää nyt pitää edustaa 4K:na. Mitä jostain kumman syystä näillä kanavilla hemmetin paljon. Ottaen huomioon, että vois kuvata tätä luontoa. Kulttuuria, maisemia, kaikkea, niin muutenkin 4K näin pelkästään tätä kaunista naamaa. En mä sano, että eikö kannata katsoa kännykästä ja tabletista, mutta hei, ottakaa ilo irti. Kaikki on tähän asti tullut, lähestulkoon kaikki tullut 4K:na ja jatkoskin tulee 4K:na. Tos noin opin, että YouTube nykyään myös pystyisi toteuttamaan 8K:ta. Valitettavasti siihen mulla ei ole tällä hetkellä välineistöä, mutta näkyy pieni pätkä 6K:na. Siihen mulla on välineistö, joka on kylläkin sitten downgradeattu niin 4K:on, koska tämä video tulee kokonaisuudessaan 4K:n. Gas. Apina. Antti se hallo. Apina. Miten se meni Apina-torilla? Apina. Ei niin. Me tultiin katsomaan durianeita. Unohtujan täysin. Durianeita. Siellä on durianeita. Durianitaimeja. Meillä ei ole kulma käteistä. Kuitosen pankki toi. Tää on tässä motarin varressa. Kasvattaa kaiken näköisiä kasveja täällä. Näin. Täältä me on ostettu muutama otteeseen. Ne on ihan terveen oloisia kavereita kasvamassa. Ei ollut sinänsä ongelmia, niin tultiin hakemassa täältä näin muutama. Saada lartsa kasvamaan. Kuitunen jättää melko suoraan näiden kasvien valitsemisen niin tuolla rakkaalle vaimolla. Täällä saadaanko me tää jotenkin näppärästi pihalle täältä saadaan me. Siinä loppuu kaverilla työpäivä.
Tältä näyttää Kuitusen pärstä. Kuuskoon. Siinä on Larsa. Siinä on Larsa. Siinä itse asiassa oli aikaisemmin. Itse asiassa tässä ei koskaan ollut mitään. Larsa pääsee kasvaa ihan uudelle paikalle. Siinä toi pusikko, niin siinä on kurpitsa. Toi lähtee kyllä pois tosta. Siinä on Larsa. Kuitunen valitsi. Larsa. Minkä takia tuo? Se muistuttaa suomalaista, eli tiukkaa etukenoa ja leukarintaa ja kohti uusia pettymyksiä. Alkaa selkeästi jo siitä, että yksi apina ei saa sitä kunnolla pois muoveista. Hankalaa. Mutta tähän tulee Larsa, eli tässä menee meidän kämpän tie. Tässä näin plantaasin läpi ja siellä on meidän chihuahua. Siinä on apina. Ja siinä on nyt Larsa. Tää on siksi hyvä paikka, että itse asiassa tossa missä näkyy toi 1,5 tuuman PVC-putki, niin siinä menee tän linjan pääputki. Ainakin siinä on veden saanti varmistettu. Ja itse asiassa valehtelin. Tässä on ollut aikaisemmin ton kokoinen durjanipuu, mutta se päätti ne vetää herneet ihan kunnolla nenää ja tehdä itsemurha. Siellä on selkeästi muurahais. Siinä. Tervetuloa Larsa tänne plantaasille. Siinä on kaadettu bambuu ja ei ole siivottu pois. Tää työnjako nyt menee silleen, että Mukula alias apina ja siellä rakas vaimoni. He saa tehdä nyt muutaman montun ja hoitaa istutuksen. Kuitunen on työnjohtajana ja Durjani kuskina, eli mönkijän perään ja ajetaan kämpiltä tänne näin. Ja sitten he istuttaa. Toi nyt on Larsa, tiukka etukeno. Se on Kuitusen valitsema nyt. Ihan muistutti perussuomalaista miestä, eli tiukka etukeno. Leuka kohti rintaa ja kohti uusia pettymyksiä. Täällä on aika pilvinen ilma tänään. Ei haittaa. Se on aina kun pilvistä, niin se on muutama aste pois lämpötilasta. Ei haittaa tällä hetkellä Kuitusta. Ai.
Tää oli Kuitusen työpäivä. Mut siellä on Lars. Kuitusta huudetaan.